on Martti Vännilässä taas moro. Käydään tässä jaksossa läpi ihan kasvustokierros, vähän satonäkymiä ja tsekataan miten kasvinsuolitoimenpiteet on tänä vuonna onnistunut. Tervetuloa seuraamaan jaksoa. Juu, kyllä oli ruiskutussesonkin tosi kiivas, niin kuin arvata saattoi, kun ei syysvilja ollut. Kesäkuun alusta juhannukseen tuli ajettua 600 hehtaaria ja sen jälkeen oikeastaan sitten enää ihan muutamia pyttyjä. Semmoinen kiivas rytminen kausi, mutta ihan hyvin meni toimenpiteet. Minusta rikkatorjunnat on onnistunut hyvin. Tautitorjunnalla selvä vaste, kannatti tehdä myös korrensäätelyt. Ehkä korrensäätelyssä semmoista haastetta, että kun sadanta on ollut meillä noin 130-150 milliä, on hiukan kuivakka kasvukausi, niin ne kapiset paikat ei ole tarvinnut niin paljon kuin ne multavammat paikat. Ja sitten kun se maalaji vaihtelee lohkon sisällä, niin siinä on vähän sitä hakemista, mutta ihan tyytyväinen siihen, miten nuo ruiskutukset on onnistunut. Ja kasvukausi näyttää ihan hyvältä, että tavoittelen vielä 6 tonnin keskisatoa viljalla, mutta en tiedä odotanko sitä enää, että se on ihan siinä ja siinä. Hyvää paikkaa on paljon, mutta meillä on kuitenkin sadanta viime vuotta perässä. Vaikkakin on saatu paljon sateita, niin ei oikein yhtään kunnollista runsasta sadetta, että hiukan ne tosiaan ne kovat paikat olisi enemmän vettä vaatinut, mutta ihan tyytyväinen olen tässä kohtaa. Kuitenkin myöhäinen kylvö, syysvehdät menetettiin kaikki. Kyllä tähän täytyy nyt olla kuitenkin tosi tyytyväinen tähän tilanteeseen tässä kohtaa. Rapsipellolla 3 viikkoa, 2 päivää ensimmäistä kukkasista. Eli semmoinen 3,5 viikon kukinta, josta ehkä 2 viikkoa täyttä. Ihan jees. Rikat tuli hyvin torjuttua. Pahkohometta en torjunut, minusta sadanta ei siihen ihan riittänyt. Ja tässä aukealla ei ole rapsia ollut, niin eihän tää mitään kauhean vahvaa ole. Lyhyyttä vähän tää 7130 Clearfield, mutta kuitenkin ihan perus OK rapsia. Pukkiskierrokset tässä on ohjelmassa kanssa aina heinäkuulla ja nyt ollaan Perttu kaurassa. Täältä täytyy olla tarkkana sit kumminkin. Vähän vaikeampi löytää. Yllättävän mukavasti, vaikka sai 2 kertaa säädettä, niin vyöhön saakka aika tihua. Ihan tyytyväinen tähän kauraan ja pääsee jo elokuussa puimaan tekemään ruismaata. Mä oon noin hukkakaurat sillai merkannut aina noihin vanhoihin paperisiin digikarttoihin, missä niitä löytyy. Ja sit kun mulla ei ole pohjavesialueita, niin mä voin käyttää aksiaali tai swipea. Siinä on niin joustava se käyttöaika, että teen sit yleensä semmosen jonkun pienen puolikkaan pytyllisen ja kiertelen kaikki ohdet ja vehnät sit niiden karttojen perusteella läpi, että semmosia niinku pieniä alueita kiertelen ja sillä yleensä saa sit jo isommat pois, ettei oo tänäkään vuonna. On löytynyt jokuisia, mutta ei mitään suurempia ongelmia. Tuli vanillee kattoon tänne muhupaikkaan rantaan. Tää on juurikas esikasvina ja näyttäisi ihan jees. Ei ehkä mitään hullun tiheitä, mutta siitä varmaan on täällä ystäväni Anna-Leena Ylhäinen, käytännön maanmies, katsomassa Anna-Leena tuossa pyörinyt pitkin Suomea. Ja ilmeisesti jotain satoraporttia ennustettavaa saadaan seuraava lehteen vai? Joo, ehdottomasti. Ja siis suohan mä tuon aina joka kesä katsomaan. Niin, ja näitä sun kasvustoja mä oon tässä ollut monena kesänä. No, luonnollisesti joo. On tosi tärkeää, että saadaan tuosta puolueetonta raportointia. Kyllä hän lukeekin ne sieltä raportoisia. Joulukuussa ne voi olla vähän paikkansa pitäviäkin jo, mutta meillä on tässä Juttilan Teemu peltosiemeneltä. Teemu tän siemenen mulle myi, vanillen siemenen. Miltäs tää on tää Suvi näyttänyt siemenen viljelijän kautta pakkaajan näkökulmasta? No kyllähän tää kesäkasvukausi on huomattavasti parempi kuin viime vuosien. Sato määräennusteet on huomattavasti parempia, laadusta tietysti
ei vielä tiedetä varmaksi mitään, mutta kyllä hyvännäköisiä kasvustoja on. Niin, eikö varmaan ainakin jälkiverso on vähemmän, että se on ainakin luulisi sitä vihreäjyvää ongelmaa vähän vähentävää. Joo. Että jos sadonkorjuukausi sitten, että mitenkä sateet ajoittuu, niin näin siemen tuottajan näkökulmasta, niin sitten itävyyteen vielä voi vaikuttaa, mutta lähtökohta on todella hyvä tasaisia kasvustoja. Mistä me syysviljan siementä saadaan aika nihkeästi täällä talvehti mikkää? Onko teillä mitään vastata huutoon siinä? No kyllä tietysti. Siinä iso osa tuhoutui syysviljan siementuotannoista nyt kun oli paha talvi, mutta kyllä on vielä vähän ylivuotisen syysvehnän siementä ja rukiin siementä ihan hyvinkin, myös hybridiä ja sitten on uuttakin satoa vähän tulossa. Se on hyvä juttu. Kyllä tässä mitä on poikaan kanssa juteltu, niin kyllä tässä niin syksyllä kylvetään ihan normaaliin malliin, että ei muutu kylvöstrategiat. Kyllä täällä saviseudulla edelleen isketään kovasti syksyllä. Tässä mulla on kahtala ja eri malasohraa ja katsotaan vähän noita käsittelyjen vaikutuksia. Eli nämä vasemmanpuoleiset on planeettia ja oikeanpuoleiset vanille ja molemmat on kylvetty sertifioilla siemenellä. Planeetilla esikasvi on rypsi ja täällä vanilella ohra. Käsittelemätön paikka. Planeettia on todella pahasti tauti syönyt. Että lippulehdessä vielä vihreitä, mutta siitä alaspäin on aivan taudin syömää. Sen sijaan tämä käsitelty, eli korren kasvun alussa nämä on saanut sen tautiaineen ja korren säänteen, niin siinäkin on tauteja, mutta selvästi tehonnut. Vanillella käsittelemätön paikka on kohtuullisen terve, toki tautinen, ja sitten taas käsitelty on näistä kaikkein tervein, että tosi iso ero tuolla taudin kestolla nyt, että oikeastaan tämä planeetti olisi kärsinyt tosi kovat satotappiot, jolle mä sitä olisi ruiskuttanut. Siinä näkyy myös hiukan pituusero, eli totta kai tämä korrensääteen tautiaineen saanut on pikkasen sitten lyhempää myös, mutta ihan selkeä vaste kyllä tautitorjunnalla tänä vuonna. Viikon päästä on jo elokuu. Ruvetaan pikkuhiljaa keskittyä sadonkorjuun ja syyskylvökauteen. Seuraavassa jaksossa niitä sitten käsitelläänkin. Taas yrittää sattaa, enemmänkin saisi sattaa. Näistä aikaisista kauroista varmaan saadaan elokuun puolivälin paikkeille sitten alku. Nähdään silloin ensi jaksossa. Moro!